level 1. Nyt se on ottanut se Helppo. Level 3. Level 3. taisiko kyllä mä tämän varmaan sain. Niin kyllä viimeinkin. Helppoa kun se vaan saa. Katko! Katsokaa näitä mun suitsia. Kun mä oon tunkenut tällaisen. Niin kun tällaisen. Sitten tällaisen. Jos Sami toivoisi, voisin mä pullaa, en likainen pullaa. Sitten mä laitoin nää niinku kuolimiksi ja samalla uhitiksi. Sitten mä laitoin tän No sitten mä päätin, että ihme hikkipannan. sämpylöitäkin samalla kun mä Nee. Näin. Sitten mä laitoin sen. Näin. Sitten näistä oli... hyvä, kun mä Sami ei olisi kummanen lähtemässä syödä. No niin, level 3. Se on toi. Tuo. En näe. Sitä se äsken vaan kun enemmän tuntia siellä siivoittaisi lattiat ja Helppoa on katsomaan se on. Heippa. Level 4. Pääsin. Level 5. Mä en saata enää päästä tätä. Mitäs pullaa se? Herra haluaa. Saat nyt sanoa Niin, niin ihan selvästi. Level 6. Mä en oikeesti enää pääse tätä. Mä lupaan. Niin. Muistetaanko nää nyt kohta? Ja ilman kepparia. Nyt ilman kepparia. Noitin paistetaan 225. Tuo. Siellähän oli ollut tuolla uunin päällä. En pääse. Mä en harjoitellut yhtään. Mutta! No meidän marsut. Sitä näkyy tuolla. Niinku mitä? Se yrittää olla piilossa. Tai luulee olevan piilossa. Moikka! Seuratkaa mua.